merirosvojen kulta-aarre. Tiedäthän sinä aarre-arkut ja niitä jahtaavat merirosvot. Mutta entäs jos aarre-arkussa onkin jotain mätää? Ritarilinnan sankarit. Olen kuullut paljon tarinoita, jossa lohikäärmet syö kaikenlaista. Mutta entäs jos hiiri muka syö tai puraisee lohikäärmettä? En usko sellaista. Vai pitäisikö minun? Aamos ja jälkien arvoitus. Tuolla, vihreitä isoja jälkiä siellä ja täällä. Kuka täällä on kulkenut? Pitäisikö minun olla peloissani? Pikku Keijun taikakoe. Tiedätkö sellaisen kokeen, johon tarvitaan kultaisen jättiläisen hius ja yksi sarvisen kimalletta? Minäpä tiedän. Karkki vai kepponen? Jos lähtee karkki- ja kepposkierrokselle, vampyyriksi tai kummitukseksi pukeutuneena, voiko silloin joku ihan oikeasti säikähtää? Aaro ja aikakone. Mä oon kuullut semmosesta kirjakaupasta, jossa on sellainen hissi, joka muuttuu salakäytäväksi ritaarien aikaan. Itse asiassa mä tiedänkin yhden kirjojen lukijan, jolle on käynyt niin. Fanninoita ja taikakakku. Kun noita osaa lentää sateen varjolla ja puhua taika ja tehdä taikoja, saattaa alkaa katosta sataa popcornia. Ja koululle rehtori rupeaa puhumaan i-kieltä. Ali ja uusi poika. Meidän luokalle tuli uusi oppilas. Se istuu tuolin selkänojalla. Syödessä sillä on spagettia korvissa. Se katkoo kaikki värikynät, mutta se osaa lennättää, siis todella lennättää, jalkapallon maaliin. Liikuttavat lohikäärmeet dinojen jäljillä. Voiko käydä niin, että kaupasta kotiin lähteekin dinosauruksen muna? Entä minkälaisia ovat lohikäärmevauvat tai dinovauvat? Ja kuka väittää muka, että lohikäärme ja prinsessa ei voisi olla ystäviä? Prinsessa Ninni ja kuninkaan kakku. Kun leipoo kuninkaalle synttäriyllätystä, tarvitaan kananmuna, sokeria, jauhoja, suklaata ja jotain erityistä. Minäpä tiedän, mitä se on. Virtahelon syntymäpäivä. Minulla on tänään syntymäpäivä ja minä ajattelin leipoa kakun.
Mutta leipminen ei ole kivaa yksin. Kumpa joku ystäväni ehtisi mukaan. Mutta niillä kaikilla on kiire. En ihan kuin ne salailisi jotain. Tää oikein on tekeillä. Almanoita ja satumainen soppa. Kun noita, rupikonna ja vuohi alkavat keittää makoisaa soppaa, syntyy jotain, jonka vastataikaan tarvitaan noidan kammoavan kissan karva.